Eli, mä lataan tietoja Dimitrin keskusyksiköstä. Yössä se hoituu. No, mihin me tästä jatketaan? Seuraava hommasi on murtautua yökerholle ja ottaa tiedustelukuvia Clockworkin pyrstösulista. Sisään sä pääset hiipimällä maanalaisen viinikellarin kautta. Okei, mä lähden kellariin. Hauska nähdä, pikkukamu. Noi rotat taitaa vartioida tietä tän viinikellarin läpi. Bentley mietti, että sä saatat tarvita apua niiden hoitamisessa. Kuulostaa hauskalta. Sä ja mä, selkä selkää vasten. Todellakin. Alakynnyssä. Varman tappi on edessä. Täydellistä. No niin, kamu. Ruvetaan töihin. Pelätkää Murrayta! Odota, Sly. Anna, kun mä lasken noita tankoja. No niin! Päästäksesi yli sun on tehtävä tuplahyppy. Hyppää X-näppäimellä. Paina sitä uudestaan ilmassa liittääksesi pidempään. Näyttää siltä, että sä jatkat tästä yksin. Tuttu homma. Kiitti avusta. Eipä kestä, kamu. Sly! Ohittaaksesi laaserit, sun pitää ryömiä pöydän ali. Ryömiäksesi, paina pöydän vieressä ympyränäppäitä. Näitä taskulamppuvartioita pitää varoa. Ryömi pöytien alla ja kierrä sen taakse. Vie Dimitrin yökerholle. Paina ympyränäppäintä ryömiäksesi. Sammuttaaksesi keltaiset laaserit, sun pitää hoitaa toi vartija. Hiivi sen taakse ja paina kolmionäppäintä lyödäksesi sen ilmaan. Ja sitten neliönäppäintä viimeistelläksesi homman. Tajusitko? Eka kolmiota ja sitten neliötä. Toi hiipimisisku toimii vaan, jos sua ei ole nähty. Odota, että tyyppi eka kääntää selkänsä ja anna palaa! Jos joudut tappeluun rottien kanssa, hiipimisisku ei auta. Se on hiipimisliike. Ilmastointiputki. Kulmasta päätellen se vie suoraan painokoneen luo. Napa 10. Dimitrin operaation sydän. Mene ikkunoille ja ota pari tiedustelukuvaa. Näpäytä R3-näppäintä. Eli klikkaa oikea analogisauva valitaksesi radiokiikarin. Vakoilukamera on jo valmiina. Sly, zoomaa oikealla analogisauvalla kuvauskohteisiin. Ota kuva R1-näppäimellä, kun olet sihdannut. Toi on kohteemme. Dimitri, ammattimainen kikolo ja väärentäjä. Nerokasta! Dimitri käyttää Clockworkin pyrstösulkia painolaattoina. Eikä ne koskaan kulu loppuun. Loputtomasti väärää rahaa.
generaattori näyttäisi antavan sähköä turvajärjestelmille. Eiköhän se riitä, Sly. Palaa takaisin turvapaikkaan, niin kehitetään suunnitelma. Kuvat ovat synkeä muistutus siitä, mitä kaikkia nykyaikainen varas joutuu kohtaamaan. Kohdevaloja, vartijoita, yhdessä ne tekevät suoran hyökkäyksen mahdottomaksi. Tämän ongelman ratkaisemiseen mä tarviin lisää tietoja. Ensin laita tämä mikillä varustettu taulu Dimitrin toimistoon. Sitten voimme kuunnella hänen viestiliikennettään. Sitten, jos näet pomomiehen, varjosta sitä. Me voidaan oppia jotain sen liikkeistä. Kun tiedämme kaiken mahdollisen, ne Klakverkin pyrstösulat ovat meidän.